Otakaa. No, hyvänen aika. Tuliko se Vaasa sieltä? No niin. Sieltähän se pikkuinen Vaasa tuli, taitaa olla päässä, näyttäis olevan. Hienosti kaama. Tuleeko se äkkiä? No kun heräsin, niin se oli jo ponnistamassa. Tai pyörimässä tässä. Siis se tuli todella nopeasti, ei sillä näkynyt takapuolessa edes mitään, kun minä tulin tänne. Se tuli niin nopeasti. No niin. Hieno tyttö. Tieltä minä titteli tuli äiti juhannuslapsi. Menikö sulla pujua vähän? Anna äiti kahtoo. Onko sulla meni just tuota. No niin. Otahan vähän puistelee niitä sinun. Joo, tänne. Voi että sinä olet sitten ehkä maailman sievi asia, mitä maa päällään kantaa. No niin. Äiti kahtoo. Hei rakas. Oletko äiti vauva, oletko? Joo. Hieno tyttö. Hyvä tyttö, hyvä. Hienosti tehty. Että semmonen pikku syöksysynnytys.